Pitkän nimi olis ikää. Ihmisten lapsikaana kumi on tunnettu herkullinen menomesta. Muuta kaadut saatana sitä vastuun ritmiä, koska on kerto säkeen aitaa. Älkää menkö solmua, vittu hitteri. Älkää menkö pikkuveliä, siellä on rukkareita. Lapsi kaava meillä pumi. Lapsi kaava kutsuu sua. Kerto tää. Älkää menkö solmua, siellä on paha kalja. Älkää menkö pikkuveliä, kivistön poika siellä turpaan saa. Latsi kannas kivistön pulman, katso mua aivan hekumallisesti. Kun ei vaata mun kivistön vartiota, latsi kannassa saa olutta. Viikon ympäri pyhden ja jouluna kaiken ikäiset valmesta vaariin. Lapsi kanaan tuli Jumala. Jumala tahtoi kaikkien alkoholiesti kanssa puhua. Silloin lapsi kanassa alkoi tapahtuu. Ja se, jossa vastoin riffi, kohta avautuu. Jumalakin tuli lapsi kanaan. Ota meidän posse kanssa kaljaa. Jumalakin tuli lapsi kanaan, ja rääkin Jumala tarjoaa. Kiitos kaikille. Can't stand it, can't you pull me down? I'm gonna hit my toes and so.
se alkaa olla syksy jo pitkällä. Nyt on hirveän sateinen ollut tämä viikko ja tietysti voisi otaksua, että sienikausi alkaa olla lopulla ja sitä se tietenkin on. Mutta suppilovahveron osalta eletään aivan vahvaa myöhäistä syksyä. Ja tässä ihan lähimetsässä, mitä nyt enää viiden aikaan kun lähtee, niin kiitos myöhäisten koulun päättymisaikojen. Tosin on ihan omista opiskeluvalinnoista kiinni, että en lähde sitä väittämään, että tavallaan ihan omalla valinnalla minä valitsen kursseja niin paljon, että joudun niitä myös illalle ottamaan. Ja en siinä koululaitosta siis nyt syytä, vaan ihan totean, en edes syytä ketään mistään, totean vain asian olevan niin, että sienestämisen yhdistäminen on hankalaa sen kanssa, jos varttia välillä 5 tuohon pysäkille nöksähtää. Ja sitten kun sitä vegaanista ruokaa siellä koulussa ei ole kerran viikossa yleensä, niin siinä tietysti näkkärillä kun on mennyt, kun mä nyt en ole eväät tehnyt oikeastaan ikin oikein, niin se on pieni se nälän tunnekin, niin se melkein usein tulee priorisoitua ensin hoidettavaksi itsensä ruokkiminen. Ja nyt mä en kyllä sitäkään tehnyt, ihan omenaa panaa, niin se on ja ajattelin, että tämä riittäköön. Että mieluummin hetki nälässä ja pääsee vielä toteuttamaan tänne metsään itseään. Että kuin että sitten menisi pimeällä. En mä tiedä, jotenkin hirveä apaattinen tunnelma nyt kyllä. Vaikka eihän tää syksy, niin kun tää on, niin tässä tullaan nyt näihin filosofisiin kysymyksiin, että kuinka me ihmisenä ajatellaan oikeaa ja väärää ja hyvää ja pahaa ja niin kuin estetiikkaa ja iloa ja surua. Että totta kai eläimet kokevat, tai luonnossa voidaan ajatella, että voidaan ehkä kokea ilon tai suruhetkiä, mutta eihän syksy, vaikka me ihminen popularisoi siitä esimerkiksi syksystä hirveän synkän ajan semmoisen epämukavan, niin eihän se luonnossa, se on vaan osa sitä kiertokulkua. Ei nämä eläimet niinku masennu tästä, vaikka kyllähän niitä vituttaa tietenkin. Tai ei vitutakaan, mutta siis vituttaisi, jos ymmärtäisivät vittuuntua, että tavallaan ollaan aina mielenkiintoisten asioiden äärellä, kun pohditaan biologian ja filosofian kautta näitä juttuja, mitä tämä elämä pitää sisällään. Ja sellaista elämä on, että nyt poimitaan nämä sienet. Päiväopetus on siis se, että sellaista elämä on, nyt poimitaan nämä sienet. Kyllä mä luulen, että musta joku ammattifiksu tulee, kyllä mä niin kovaa vedän näitä viisauksia, että ihmiskunta kyllä menettää suuren taiteilijan minussa, jos en näitä aforismeja täällä näin armeliaasti jakaisi teille kansalaisille, niin kyllä se olisi hengenköyhyyttä koko elämä. Mun ei ollut tarkoitus tänne pidemmälle tulla, mutta viimeaikaisista sateista johtuen täysin ihan relevantin syyn nimenomaan tänään saapua tänne. Mä oon itekin kyllä pöyristynyt. Kattokaa mun puroa. Se on niinku pieni joki. Aivan hullu. Aivan mageeta. Siis mageeta kyllä. Eihän sitä voi kieltää, etteikö tää olisi niinku hauskaa. Koska toihan nyt yleensä on niin ruippanen, että tää on aivan huippuhieno. Ai vitsi, tuolla on hienoja koskia tuolla alavirralla. Ne olis mahtavia tällä vesimä. Niinku siellä on ihan huimia. Huimia tämmösiä puron koskia, niin itse asiassa nyt minä lähden tuonne ylävirtaan, kun siellä on se semmonen vesiputous, niin mutta tää on kyllä tosi hienoa, että tätä kannatti tulla katsomaan. Ja jos vaan sateet jatkuisi, niin tässähän on vielä aika hyvin niinku tilaa nyt lineaarisesti nousta vielä. Olisi hauska nähdä, että se vesi nousisi tähän niinku ihan alavalle maalle. Tää on ihan poikkeuksellista, että yleensähän tästä pääsee ylittää aivan hyvin, mutta joskus vähän näin päin, ettei se maailma aina niin saatana samankaltainen olisi, niin tää on kyllä mukavaa vaihtelua. Että tosi siisti on nyt kyllä tää puro. Ja en oo kyllä tän kokoisen nähnyt pahemmin. Kyllä täytyy sanoa, että on yleviä sanoja nyt luonnon kauneudelle. Kyllä te ootte tän puron nähnyt.
Ja ylipäätään vesi on kaunis elementti, vaikka te ette olisi koskaan nähnyt tätä siinä normaalissa piskuisessa olomuodossaan, niin kyllä tässä niin kuin, tää on semmonen Lapin puro, missä jossain Sodankylässä niin heitettäis pientä lippaa ja tulis pieniä taimenia ja harjuksia ja semmonen ihana. Sitä on kyllä jotenkin nyt aivan kaunista, että aivan pitäis varmaan ihan itkeä, kun tää on nyt jotenkin ihan erilaista. Jotenkin elämä on niin monipuolista nyt, kun ei yleensä ole tällaista. Eihän minä voi pieni ihminen täällä kaikkeudessa niin tottua siihen, että tääkin muuttui siis näin kamalasti. Siis hyvällä tavalla kyllä itkeä, mutta tässäkin aivan upea. Aivan upea, herra jestas miten leveä. Nyt täytyy kyllä sanoa, että tää on kyllä oikeesti huikee. Täällä voisi tehdä semmoisen rooppisen vene tai uimaretki. Tää on kyllä todella hieno. Jos mulla olisi lapsi, niin mä hänet toisin tänne ja toisin tollasen kissan vaikka tuua tänne. Siinä olisi kyllä kissalle ihmettelmistä nähdä elävää vettä loistossaan. Täälläkin ihan huimaa virtausta, kun on tollasia kapeita, kun täälläkin makee aivan sairaan hieno tollanen kuplapallo, tommonen vaahto. Mä kuulen jo ton kosken tuolta kaukaa. Nyt kyllä esteettisiä elämyksiä luvassa, koska koski kuuluu tänne asti. Voi pojat, nyt täytyy sanoa, että kohta näemme jotain todella poikkeavaa tässä kontekstissa. Kyllä niinku joskus keväällä, kun on ollut sulamisvesiä, tietysti edellyttää sitä, että on kohtuullisen luminen talvi ja tietysti myös se, että lumet sulavat kertalaakista. Nythän viime talvet on ollut monesti semmoisia, että lumet sulaa pikkuhiljaa ja kevätkin on kamala rikkonainen eikä semmoista yhtenäistä suurta sulamishetkeä meinaa löytyä, mutta kyllä tää ihan isoimmasta päästä. En mä muista havainnoineeni ikinä veden menneen tämän puun tältä puolelta, että nyt siinä tervaleppä on ihan saaruksissa. Mutta ihailtavaa luonnon kauneutta myös huomata tästä nämä merkittävät kuusi tästä ja sitten tuossa ylempänä toi halihaapa. Mutta näin se on, että täytyy luonto kuitenkin kokea ja saada siitä se nautinto, että syväekologisille ajatuksille ja mielipiteille ja vihreille arvoille löytyy joku tausta. Siis totta kaihan ne on hienoja juttuja ilman muuta muuteskin, mutta yleensä niihin vaikuttaa joku henkilökohtainen vahva luontosuhde, joka syntyy sillä, että pääsee aistimaan tätä luonnon hienoutta. Se on kyllä, ei sitä tule tälle ajateltua syvemmin, mutta on se käsittämätön, että tää niinku on vaan sattunut syntymään tämä maailma ja tämä elämän kirjo, niinku, jos elämäkin syntyi sen yhden ainoan kerran, se ensimmäinen solu, niin kuin on esitetty, joten tavallaan kaikki on jotenkin hyvin tuttua, mutta toisaalta ikuista, että täällä ei ihminen ole oikein vaikuttanut. Ja tämä voisi olla vaikka 1000 vuotta sitten, kun ihmiset on ollut hyvin erilaisia, niin nämä samat maastot ja maisemat hyvin samankaltaisia tyyliltään. Jotenkin se kaikki se systemaattisuus ja nerokkuus, mitä täällä äitimaassa on, niin se on kyllä häkellyttävä toi evoluutio. Niin kuin on se ihmeellistä vaan. Mutta kun tääkin on sitä aitoa alkuperäistä ja tätäkin on maailmassa niin vähän tätä aitoa metsää, missä tää ihan oikeesti vaan luonnolla ei toteutuu, niin se kyllä tuntuu pahalta, että ollaan nytten harvinaisessa vähemmistötyypissä, eli oikeassa metsässä, jossa on maapuuta. Toki tosta nyt toi polku menee, jota ihmiset on käyttäneet, mutta täällä heti polun reunoilla voitte aistia aitoa korven tuntua. Häkellyttävää estetiikkaa. On se vaan kova, kun tulee semmoista joen tuntua. Tässä on nyt hyvin todella vaikuttavasti nähtävillä tämä Alavan jokiuoman tuommoinen
profiili tämmöisen tulvan aikoihin, että kyllä siellä on leveyttä löytyy. Se on niin hauskaa, että kun puhutaan matalasta, niin vesi voi nousta 5 senttiä, mutta sitten se nouseekin 2 metriä sivuttaa. Ja tässä on sitten mahtavan näköistä, kun tulee vähän kapeampaa uraa, niin kuinka sitten siellä pistelee menemään eteenpäin luovia tuolla ahtaammin. Ja isot vesimassat kovin nopeasti soljuvat verrattuna tuon leveän kohdan verkkaiseen tahtiin. Tässä näemme niin oikein aaltoilevaista ja soljuvaista on tämä veden virtaus. Hyvin runollista toimintaa, sano. No niin, nyt on keskiviikon kokkailu. Tämmönen vähän nopeampi ruoka, niin kuin aktiivista työskentelyä, mutta tuo kypsytysvaihe on sitten taas vähän eri asia, mutta nyt on syys, niin syödään pataa. Tämä tästä taas joku päivä keksin, että ai vitsi, että punakaalipata, semmonen punaviini etikalla höystetty, semmonen oikein pitkään hautunut, makea ja syvä arominen punakaalipata. Ja sit maustetaan sitä vähän inkiväärillä ja vähän kuminaa ja ihan pikkusen kurkumaa vielä värin takkiin. Sitten vähän, nyt on ihan tällaista tavallista kaalia, siellä on pari porkkunaa. Sitten on punasipulia, laitetaan nyt 3 kappaletta, koska siitä on hyvä aromi. Ja sitten varmaan valkopippuria vähäsen ja valkosipulia myös tuoreena laitetaan. Mutta sitten valurautapata, nyt se on niin kuin rypsiöljytty ja sitten on ruvettu pilppuamaan asioita. Eli nyt punasipulit ja sitten kun me ollaan näitä himpetöörejä laitettu, niin sitten pilkotaan sinne punaista kaalia. Ja mä luulen, että tästä tulee oikein hyvä, kun sen maustaa vähän siirappia ja semmoista ja vettä tai jotain nestettä, joku desilitra, niin se varmaan hyvin sitten siellä kiehuu ja kuohuu. Ja sitten sitä syödään ohran tai viljan tai perunan kanssa. Ja perunan kanssa semmoista syksyistä ruokaa tuolla kynttilöiden loimeessa ja takkatulien loimeessa, kun myrskytuulet puhaltavat ja nurkissa ujeltavat ja kynttilät vain tuovat lämpöä kylmään ja syksyiseen maailmaan. Kaali. Joo. Tehdään pian se laatikko siitä. No ensi viikolla on. No joo, no sitten pistän kyllä sinne asti ollaan. Niin varmaan tuo elmuus on no niin, nyt siinä on mausteita ja suolaa mukavasti, ainakin teelusikka pitää olla. Sitten tuossa on noita linssejä, vihreitä linssejä, säilykkeitä, semmosia. Nyt täytyy vähän kikkailla jo, miten me saadaan tää sekoitettua, mutta sinnehän voi periaatteessa käydä välissäkin. Siellä on pari omenaa myös, että se oli niinku alun alkaen yksi pääjuttu, mitä piti laittaa. Mut kikkailla senkaan vähän, että miten me sitten, jos käydään lisäämässä jossain vaiheessa sinne vähän, että kun nämä nyt sitten menee kasalle, niin kaalia sinne vähän silppuu lisää, mutta aika täyteenhän tämä nyt näyttää tulevan, että hirveästi mahu sekoittamaan, että kyllä mä luulen, että se ihan tarpeeksi on. Sitten siihen voi sitä punaviinietikkaa voisi oikeastaan nyt laittaa, niin se pääsisi vähän nauttimaan tuosta sekoituksesta. Ja tuoppas assistentti, kuule se ex-sihteeri, se sieltä se, ja siirappi siellä toki kans on, se on ihan hyvä ollut näissä kaaliruusmakeutta, niin se punaviinetikka. Ja sitten tähän voisi laittaa oikeastaan soijaa ja vähän öljyä vielä kans. Tätä balsamikkoa vai mitä tänne, tätä vähän. Se tulee antaa hyvän aromin tälle ruoalle. Huihan niin paljon. Huihan. Pitää olla. Vähän öljyä. Öljy ja sitten soijaa vielä tilkka. Mitä siinä on makua? Tasaantuuhan ne sitten tuolla luunissa kaikki. No niin, ei enempää, kun se on. No ei, se on ihan sopiva. Tätä minä haluan. Laita siirappia vaan. Noin. Tulee hyvää, kun on makeaa ja hapanta. Kyllä. Tässä on kohta erilaisia makuja. Oi.
No niin, nyt se on aika kohtuullisesti sekoitettu, ei sitä nyt kovin paljon voi, mutta pääasia, että jotenkin on nyt kiehuu siellä, niin menee ihan omalla painollaan nämä asiat. Nyt täytyy laittaa tähän päälle ehdottomasti vielä tuota punakaalisilppua nyt niin paljon kuin siihen ikinä vaan sopii. Ja paljon tänne uskaltaa nesteet? Joku desi varmaan aika hyvä. Tosi vähän. Pistitkö ne linssinesteet jo? Juu, ne meni sinne sekkaan. Ei hirveän paljon ole kyllä parannut kaikkea. Kyllä. Joo, torstai. Pari tuntia värkkäilty tässä kaiken näköistä. Taas viiden aikaa himaa ja rutolti söin eilistä ruokaa. Kaksi syvää lautasellista ja leipää siinä. Kyllä alkoi vähän mahassa tuntua, että nyt tuli liikaa otettua. Semmosta meinas uninkin tulla, mut otin niskasta itteni kiinni. Mut tällaista se on 2,5 tuntia uunissa. Lopuksi sekoitin se ja sai olla kansi päällä aamu asti, niin monta hyvää tuntia ja saanut siellä olla kuumassa vielä. Ja nyt mä keitin äsken kaurajukurttia pikkuhiljaa. Kohta kun se on jäähtynyt, niin lisätään sinne outlia. Mullahan viime viikolla tehty, viime viikon tiistaina, niin mulla oli vanhaa kaurajukurttia siinä siemenenä joku desi. Mutta se oli just niin vanhaa pari viikkoista, että se oli alkanut mennä vanhaksi, niin sehän sitten mätäni koko satsi, että ton kokoinen annos. Ja viime viikolla sitten kun söin perjantaina, niin ei se oikein pari päivän päästä, niin näin homeen maku alkoi olla, niin pienesti katkera siitä. Ja niin tänä viikolla piti tehdä uusi ja nyt mä käytän ihan purkkioutlia siemenenä siinä, mutta kyllä tästä selvitään. Äsken mä sitten leipää laitin tonne ja saunalle koho, siinä on nyt on ihan 4 viljaa, mä käytin sen, mikä tosta tulee, se lesemössö, sitä ehkä 1,5 desiä oli. Sitten oli ruista 3 desiä, josta puolet oli jauhoa ja puolet oli lesettä. Sitten oli nyt ihan uusi mulle 5 desiä ohraa. Ja sitten oli vielä joku yli 6 desiä vielä vehnäjauhoa, totta kai tuossa meni ainakin 3 desiä tuossa, kun vielä vaivattiin äsken. Ja sitten siellä on puolukkahilloa, palsternakkaraastetta, porkkanaraastetta, lantturaastetta ja pellavaa. Ja nyt se sitten kohoo. Tuossa on vielä noin sienä, mitä mä eilen keräsin. Tänään olisi ollut kiva käydä, mutta sataa vettä. Ja tänä aamuna oli muuten pakkasta, että nyt meni tähänkin asti vuotta, kun viime vuosina vähän nopeammin, niin nyt tultiin tänne 12. lokakuuta asti ja aamulla oli pari astetta pakkasta. Että sitten päivä kääntyi sateiseksi ja tällä viikolla sienestykset jäi nyt kertaa, että maanantaina tuli nukuttua, tiistaina oli keikkaa ja eilen sitten sienessä kävin, mutta tänään sade esti minua jatkamaan. Mutta ei mitään, mä sain kerättyä sieniä ja laitan ne tuohon pussiin, leipäpussiin ja pakkaseen.